Hyvät kuuntelijat, minä olen Henna Suvanto ja on iltapäivävieraan aika. Tänään sukelletaan kylmäteknologian maailmaan. Espoon Otaniemessä sijaitsee kuuluisa maailmanmainettakin niittänyt kylmälaboratorio, jossa on muun muassa tehty useita kylmyyden maailmanennätyksiä. Ja meillä on vieraana kaksi kylmälaboratoriossa tutkijana toiminutta startup-yrittäjää Olli Mäntymaa ja Taisto Peltola. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos. Tutkija on kuitenkin parempi titteli kuin tuo yrittäjä. Okei, teillä on kuitenkin oma yritys tämä Somnimac. Joo, me ollaan sekä tutkijoita että yrittäjiä. Aiku olosuhteiden pakosta. Tykkäätkö kuitenkin se painotus on siinä niin kuin se tutkija. Painotus on siinä tutkijuudessa. Asia selvä. Okei. No mikä teitä tutkijoita tässä kylmäteknologiassa oikein kiehtoo? No kun lämpötila rupeaa lähentelemään absoluuttista nollapistettä, niin se... Eli miinus 273 astetta. Oi, täällähän on kotiläksy. Niin, mutta siis celsiusastetta nolla kelviniä. Niin, näin. Siis maailma on hyvin erilainen silloin, kun se on tosi kylmä. Millä lailla? No kun ei ole lämpösäteilyä, niin kuin helium esimerkiksi, niin... Sitten kyllä tietyssä lämpötilassa semmoista kuin supraneste. Okei, nyt tarvitsisi varmaan meidän kuulijoille vähän selventää. Supraneste tarkoittaa sitä, että nesteessä ei ole viskositeettia lainkaan. Eli nesteen sisäistä kitkata. Jos sä katsot supranestettä semmoisen niin kuin tämmöiseen asti. Meidän kuuntelijat ei voi nähdä tuota sun liikettä. Se on tosi hieno kyllä, mutta sä tarkoitat tämmöistä jotakin tämmöistä pyöreäpohjainen kulho sinne. Niin se neste rupeaa kiipeämään sen astian sisäreunoja pitkään, nousee sen reuna yli ja itse asiassa karkaa sieltä astiasta. Tietystä kiinteistä materiaalista se menee läpi. Joo, ja jos sä pyörität supranestettä lasissa näin, siis niin kuin kaljaa tuovissa, niin koska siinä mitään kitkaa, niin sehän pyörii käytännössä ikuisesti. Mä oon käsittänyt, että tämmöistä ikiliikkujaa ei ole keksitty vielä. Ei se ole ikiliikkuja. Joo, ei se pysty kylmeneen tuommoisiin kelvineihin ilman ulkoista energiaa. Mutta siis vielä opintuisempi olomuoto on semmoinen kuin suprakiinteä. Se on kiinteä aine, jolla on supraneste ominaisuus. Niin, jos sä laitat tietynlaista kiinteitä ainetta astia, sit suprakiinteitä ainetta siihen samaan astiaan ja se pyöräytät sitä näin, niin osa sitä matskusta näyttää niin kuin katoavan. Niin se johtuu siitä, että tämä suprakiinteä aine pystyy menemään sen tavallisen aineen läpi. Niin, se pystyy helposti liikkumaan sen tavallisen aineen atomien välistä. Mikä on ihan loogista, koska lähellä nollapistettä, niin hiukkasista katoaa lämpöliike ja ne putoaa samaan kvanttitilaan. Ahaa. Joo, sitten tietyillä aineilla on niin kuin lähellä nollakelviä, niillä on tämmöinen olomuoto kuin kondensaatti. Sillä on tosi omituisia ominaisuuksia. Se pystytään esimerkiksi hidastamaan valon nopeutta. Ei, joo. Ja. Harvardissa 2000-luvun alussa pystyttiin kondensaatilla pysäyttää valonkulkua. Ei, mä en usko, että... ei voi. Sä voit koukata sen, kyllä. Joo. Se on sikäli kätevä, että sitten pystytään tutkimaan pysähtyneitä fotoneja. Joo. Mm. No, hei, tervetuloa vaan mukaan lähetykseen. Sinä, joka juuri avasit radion. Mä en tiedä, tajuatko tästä yhtään mitään. Se ei haittaa, koska en tajua minäkään. Tämä on ehkä ihmeellisin haastattelu, mitä mä oon koskaan tehnyt, mutta nyt näyttää siltä, että näillä kavereilla on samaa hullutta tulossa vielä lisää. Tiesitkö, että happi on metalli? Mitä? En. Joo. Monet vois luulla, että se on kaasu, jota voi hengittää, mutta että kuulkaa, happi on metalli. Joo, hapen sulamispiste on joku tommonen, mikä se? 54 kelviniä. Niin, eli tommonen miinus 218-219 celsiusta. Eli jos me jäähdytetään nestemästä happea alle sen, niin silloin siitä tulee metalli. Mm. Hyvät kuuntelijat, meitä luultavasti meitä vedätetään tässä koko ajan, mutta hei, lähettäkää meille palautetta ja kertokaa vähän, mitä olette mieltä. Toinen kaasu, joka on kiinteänä metalli, joka on itse asiassa toistaiseksi lämpimmin tunnettu supraneste materiaali. Mikä se sen lämpötila on? Celsius, miinus 70. Niin, eli meidän planeetalla ihan mahdollinen, mutta se vaatii niin kuin mielettömän paine. 150 gigapaskaa. Niin, tiedätkö mikä se on? Minä. Kysyksä multa? Joo. En. Se on pieru. Se on pieru. Oikeastaan se on rikki vety. Niin, tai se aine, joka pierussa haisee. Tai märässä kananmunassa. Niin, jos sä nyt päästät oikein kunnon kananmunapierun, viet sen etelämantereelle ja pistät timanttipuristimeen, niin siinä sulla on suprajohtavaa materiaalia. Mitä mä hyötyisin tästä, että lähtisin mitä? Tästä? Pieruskelemaan. Mut jos sä pystyisit nostamaan lämpötilanne lähemmäs huoneen lämpöön, sit sä pystyisit johtamaan... Saharasta aurinkosähköä ilman hävikkiä, sit sä olisit rikas. Mutta pieru ei yksin tähän riitä. No ei riitä. Ei, okei, eli hyvät kuuntelijat, vielä ei kannata pierun kanssa lähteä Saharaan. Se katoo sinne edelleen. Pieru katoaa Saharaan edelleen, eikä suprojouda sieltä yhtään mitään. Nyt mä en tiedä, saiko tästä kukaan nyt mitään tolkkua, mutta hei, kuunnellaan tähän väliin vähän musiikkia ja sitten katkon jälkeen me puhutaan miesten kanssa hiukan innovaatioviennistä. Joo, te olette nimittäin kehittänyt tämmöisen MGD-laitteen, että olette sille nyt sitten lähdössä valloittamaan Venäjää. Joo, no en mä siitä, että eihän se mikään tankki kuitenkaan ole. Ei, mutta okei, te olette lähdössä viemään tällaista aivoskannerityyppistä laitetta Venäjälle. Joo, me ollaan mukana tuossa työ- ja elinkeinoministeriön vientihankepaketissa, eli tehdään
hirveästi töitä, että ensi vuoden puolella ensimmäinen MGD laitettaisiin käyttöön tuossa itänaapurissa. Itse asiassa tuossa kuun vaihteessa me ollaan lähdössä Jaroslaviin kartoittamaan sitä sijoituspaikkaa ja solmimaan tästä hankkeesta aiesopimus. Ja tästä lisää katkon jälkeen.